Huomenta. Tässä tämmönen pika-arvostelu juustohöylästä. Eli niin kuin näkyy, niin tässä on 2 juustohöylää. Toinen, jota arvostelemme nyt tässä, tai joka kirvoitti tämän arvostelun oikeastaan, niin on tämä Bilteman juustohöylä. Hinta 3,95. Tällainen kapistus. Näin. Tässä on se sen lappu. Se oli vielä tallessa. Ei se roskiksesta kaivaa. Sitten vertailukohtana tämä Bilteman juustohöylän tilalle ostettu Stockmannin Gastromax juustohöylä. Hinta 6,99. Voitte varmaan arvatakin, että minkä suuntainen arvostelu tuolle Bilteman höylälle tulee. Kyllähän juustohöylää nyt oikein voi arvostella peruskäytössä varmaan, kun niistä eri juustoista näistä mitään tiedä. Sitä varmaan voi arvostella kuin yhdellä tapaa, että leikkaako se niitä viipaleita vai ei. No, arvaatte varmaan miten siinä kävi, koska minulla nyt on tuossa tuo Stockmannin juustohöylä. Kokeillaan sitä ensin. Kattokaas minkälainen tuo terä on tuossa. Kuinka ottava se on. Mä saan sen siihen nyt tarkentamaan. Et se aika hyvin niin ottaa. Me nyt hieman joutuu akrobatiaa tekemään tässä. Näin. Tollekin sitä saa otettua. Vaikka pitää polvella kiinni. Ihan hyvä kokoinen viipale. Laitetaan se siihen lamppujen päälle vaikka. Sitten otetaan tää Bilteman. Teepä niin, että asettaa puhelin tuohon, koska tähän tarvii nyt tukea. Tommonen. Tämmönen. Nyt siitä sai, ja pitää huomattavasti enemmän painaa. Nyt kun otetaan tästä Gastromaxilla, niin kato kun tulee viipaletta. Viipaletta tulee. Joo. Ostin tämän Biltemasta sen takia, kun ajattelin, että eihän nyt juustohöylä nyt ole ihan sama, mistä sen ostaa. Sitä ei voi tehdä väärin, mutta näköjään voi tehdä. Ei, tällä ei tee kyllä yhtään mitään. Se ei vaan ole riittävän ottava. Sitä joutuu itse vaan muokkaamaan, vasaroimaan tuota teräkulmaa tuosta. Mut en tiedä. Älkää ostako Bilteman juustohöylä. Tälle ei tee mitään. Ja ihan tämmösen loppu, niinku, olisi pitänyt heti huomata jo. Mutta ei tullut mieleen siinä kaupan hyllyllä. Katsottu minkälainen asettelu tuossa terä ja kahvan suhteen on. Terä, kahva linjassa. Nyt katsot tää Bilteman kötöstystä. Kahva ja terä menee ihan tonne vinksalle. Tää voi olla maanantai-kappale, mutta terän suhteen en sitä usko. Joten älkää ostako Bilteman tuotetta. Panostakaa juustohöylää se 4 € enemmän, niin sillä tekeekin jotain. No niin, hyvää päivänjatkoa.